selvittänyt kaikki tältä asioiksi ja tänään pelataan tästä. Mitä vittu te teet? Asiat on erestänyt jo. Helvetin pieni farmi, saatana. Niinpä. Ja... Ota. Mä tsekkais mä voisin tää portaat sinne alas. Ei. Ei tuosta, vaan tuosta. Kyllä. Jos sulla on kirves, niin sä voit sit tulla hakkaan noin osat. Rauta. Mitkä osat? Toi mikä on tosta. Missä meni väärin. $21 miljoonaa onlineissa saa koostus. No tuskin tuo mitä vittua toista farmi. Mä vaan pelkään, että ei tää tuu kyllä tuottamaan yhtään. Kyllä se tulee tuottamaan, mutta tästä tulee pieni. Pienet eivät tuota. Kyllä pienetkin tuottaa. Ripaljoidelle. Niin. Se siinä onkin se perustus. Niin, mutta jos ne kasvaa tarpeeksi nopeasti, niin kyllä ne sitten tuottaa aika paljon. Niin, jos sä niin voisit tämän rivin hakata pois. Minkä rivi? Tämä. Ei sitä, vaan se toinen. Koetatko sä jäädä äkki valmiiksi, niin saadaan heti vähän ruokaa? Tarpeeksi ruokaa. No, vähän, mutta ei. Missä se meidän porkkana on? Meidän porkkana on Mainis. siellä ihme... Niin. Hei, kato siihen veteen. Tän on vittu tosa. Hei, mitäs mä tein tällaisen systeemi tää? Vittu. Moi. Osaaks tehdä? Tai no joo, mäkin voin tehdä. Come on. Voiko sä polttaa meillä vähän... Oho. Niin. Kiveä? Ellistä nää. Niin. Paljon tarvitset. Ootas. Mä tarviin... Missä käy vitussa me... 3. No ootas ja mun... Kyllä tänne kautta tän. Otappa tästä. Joo, kiitos. Mä tarviin vaan 3. Hyväksä, on hyvä. Mun päässä soi, kun mä äsken kuulin sen ihme Apollo-matkan mainoksen. Mun päässä soi nyt se. Tiedät. Eikö mitä se menikä? Heaven is a place on earth. Mitä se voi soida päässä? Se vaan soi mun päässä. Saitko toimimaan tätä? Siis... Nyt mä tarviin vaan... Ai saatana. Enemmän pistoleja vai? Niin, mä tarviin ne... Oikeastaan kun tästä puuttuu 1. Joten... Mitäs hei mä lainaisin tätä seinää tästä? Tätä palikkaa, haittaaks mä lainan sitä? Siis siihen tulee sellainen hieno juttu.
Se on tässä. Joo, no super. Niinpä. Mä vaan hyppään tähän ja siinä seisoo creeper ja sitten pam. Sä luultavasti tiedät loput. Joo. Ennen kuin mä viimeistelen ton, niin mä rupean täyttää tätä. Joo. Hei, tiedätkö sä yhtään, onko sulla 3 rautaingottia? Hei. Mulla on 5. No voiko sä heittää ne 3? Mä heitin kaikki 5. No vittu. Älä ota siellä yhtä paikkaa, mitä mä sieltä ei ala siihen. Siinä on sellainen kolo, älä siellä tuki. Millainen kolo? No sitten näet sä. Semmonen 3 kolo vai? Siinä on sellainen viiva, mä sit näytän se. Toi. Just toi. No. Minkä sä siihen teet? Ei helvetti, fail. Fail! Noin. Kauas. Kunhan tämä nytten johtaa. 1 tänne päin. Joni on Minecraft expertti. Jei! Tää on tällainen hissi, missä voi heittää sul tavaraa. Mene sinne. Oota. Mä tein tuollaisen jutun. You can see, I have my dick in my face. Hävetä! And now you can see I have a dick in my face. Because this is my... No tos. Kyllä mä osaan. Mene sä tekemään sitä. Mä pistän tohon. Ei! Mene siellä sisällä mä koitan. Toimisiko se nyt? Tai no kohta, koska mä teen siihen vielä. Mä teen silleen, mä oon heittää suoraan tältä talolta sen sinne. Sä olisit voinut vaan pyytää multa bukettia, koska nyt me tarvitaan enemmän ihme juttua. No joo. No sit me tarttetaan. We don't need you, bitch. Voiko sä muuten... Tai no niin, tässä on tämä. Ei kun niin jo, ei tohon voi pistää. Mä tuun pian sinne. Mä nyt testaan sitä mun bugetti-juttu. Tai no siis saattaa hetki vielä kestää. Kyllä. Juuri näin. Juuri näin se on suunniteltu. Noin. No, koitaks mä nyt tätä? Voit Kyllä se laskeutuu. Se laskeutuu. Joo, noniin. Se yritetty tähän asti. Joo, odota. Kohta sinne tulee vaikka dirtti. Sano, tuleeko sinne pian dirtti. Se niinku laskeutuu. Se laskeutuu. Se laskeutuu. Se laskeutuu nopeammin. Mitä mä teen tässä vähän nopeammin vaan? Oi saatana. Nyt se tulee 2 dirttiä. No niin, siinä on. Saiko se ne? No, eikö ne tulee täältä? Ei! Niin se pääsee tosta, odotus. Ihan se stoppaa tohon. Because my little fix is now broken. I pee on your pee, bitch.
Nyt se toimii. Joo, nyt se toimii. Eli takaopella on tolleen syöttötty. Siitä voit sit hakea jotain. Mut super, mä heitän nyt sit tollasen hyvä jutu. Se tulee sit pian sinne. Miksi mä vaan hyppää tuossa sul? No näin, sieltä se tulee pian. Just siistiä, eiks oo? Jep, nyt me tarvitaan vaan sitä rautaa. Nois. Ihan sulla on noita redstone blokkeja tos. Don't take them! It's mine! Eikö, mä näen ne vaan. Ja sanoin, että sulla on niitä siinä. Sinä et sano, että minulla. Mennäänkö mainaamaan? Siis mä käyn hakee sieltä mainista vaan. Good morning, I do it, I kill myself. Because I'm going to heal myself. Mä muistin, että tästä What the fuck are you doing? Nyt liuon. on kiva. Jep. Mun näkö, että sä uit portaita kolla. Täällä on se. Ei tossa. Porkkana. Minä Ja tossa on ironit. 23 ironia. Niin. No pitäis ainakin riittää. No, mene sinne. No, minäkin tuus. Onko sulla muuten niitä sun hoeita? On niitä jo helvetissä vielä. Hyvä. Koska me tarvitaan niitä. No, siitä hissistä tulee just se, että heti kun sä menet sinne alas, niin sä saat se. Miksi mun näkyy, että sä hypit tälleen? Katot ylös ja hypit. No, koska mä tein niin. No, se on todennäköistä. Näkyy, kun sä hyppäsit ihan oikees sillä. Persä. On hyvä se. Kauhean. Saiko se hoi sieltä? Mä sain nämä molemmat hoet. Yes. Okei, odotetaan, että noi sulaa. Jep. Mihin menis toinen uuni? Toinen uuni. Vaikka siihen. Tää sit parempi paikka niille joskus. Voitko sä tulla pänttää sen... Mä meinasin sanoa omenan. Mä tarkoitan porkkana. Kuinka kauas toi vesi kantaa, mitä tuolla? Mä en muista, että kuinka kauas se kantaa. Mä en niinku. Mä en niinku multaa. Okei, tohon asti se ei enää kanna. Onko sulla sitä kirvestä? Satomaks. Mä muuten tykkään niin paljon siitä, että... Mitä tää niinku tekee tämä tässä? Mikä? No toi mukaan nyt tekee. Oh vittu. Ai tää piston. Niin. Ei. Toi oli kyllä aika tyylikäs. Niinpä. Niin mitä mukaan tekee, koska ei siinä oo vettä, että sä vois niinku työntää vettä sinne. Siinä ei oo vielä vettä. Oho vittu. Vähän. Pistä se veden sit vasta. Mikki raiskausta. Kyllä. Tämä This is America. Ties, mitä? Muuten mitä muita pelejä sit pelattais? Ei kyllä se kantaa tonne ihan päähän. Kato vaikka. Mut osaan kohtiin se ei kanna, sen takia mä aion pistää tänne tämmösen. Ota, saaks sieltäkin vettä vai? Kyllä. Mä aina ottaa sua. Kun ne kaikki ruuttavat tuosta tulee mun seinäimeisessä. No ei mä sais se tehty. Ai joo. Jätkeli kuvia siellä. Jep. Me kyky. Jätkä vaan hukkuu sinne isotana. Manne ei saa muida. Laita mä hei tohon tälle. Joo. Oho.
Lol. Sitten tämä osa pitää kans. Sä voit pistää tähän varmaan tortsei. Ota pian. Joo. Koska nää ihme mullat tarvii aha. Otin kuinka sun kestää älyä tässä? Jätkä kävelee sen päällä sillä. Ei kun siis kun mä katoin siihen vasta äsken. Eikö muuten tarvitse aurinkovaloa? Ei kun siis ihan tortsien valo riittää. Paras aurinkovalo. Paras aurinkovalo. Ei kun ei pistetä siihen vaan tohon, koska... Toi. No missä vesi sit on? Missä sä vesi? Ei kun hei nyt niitä rautoja hirveästi siellä uunissa. Voitko sä hakea ne? Joo. Ihan sama vaikka toi katto jää tommoseksi. 16. Ei. Hei, sä oot pistänyt tohon tolle, että siitä oot hypätty tästä ja ottaa noi raudat. Nee. Voitko sä tehdä crafting table? Minne? Ai tänne alas. Niin. Miksi et mene vaan ylös tekemään niin? Koska mä en jaksa. Joo. Oma. Noin, mä teekin. Ei mun perkele. Noin, se meni tohon. Noin. Joku on lähettänyt mulle viesti. Kuumi. Eiku, hotti hätämpi. Ei parempaa kalailu. Oi vittu. Onks sulla idea yhtään, mistä me saadaan rautaa lisää? Ei rautaa, vaan siis, oi saatana, Spider-Man ikkunassa. Vaan mikä tää on? Kyllä sä tiedät se nime. Saa niitä rautaa lisää. Sitten mä en tarvii niitä rautaa. No, heitäks sit mulla? Ootas. Mut voiks tuoda mulle Mut hei, missä me saadaan siideen lisää? Ja siis, aina kun me otetaan tästä... Niin, mut se mä tarkoitan viljaa ja tälles. Viljaa ja tälles. Siinä on yksi vilja. Kasvamassa kans. Okay. Kauhean nälkä. Onneksi mulla... Mä tarvisin puuta. Aika urakalla ollaan kuvattu ja pelattu. Jep. No, viikonloppu. Me ollaan jo aika pitkässä vaiheessa. Me ollaan saatu jo... Joo, varmaan toi Spider-Man niinku sun kippusit käynyt. Niin? Me ollaan saatu jo diamond-blokkejakin. Kyllä. Ja silti meillä ei ole vielä sänkyjä. Moi. Moi. Super. Paras, yhtäkkiä mä kuulen, että toi menee. Ihan tosi. Voiko sä ottaa noin pois? Meni. Noin. Onks sulla yhtään ruokaa? Ei. Mut superpuuta. Arvoin teemme kauan sitten tehtiin. Tuu tänne. Tän on niinku me ollaan tehty tässä jaksossa kyllä. Tai no ei tässä jaksossa, mutta... Superpuu! Fuck. Tehtiin se oikeesti kauan sitten. Mut molemmat missas. No minä. Oi, melkein se on ihan hämäkin sillä. Piti saada jotain muuta. Onks sulla yhtään ruokaa mulla? Mihin ne mun... Where did my wood go? Onks ne sulla? Ei mulla ole yhtään ruokaa. Eikö siis, onks sulla sitä puutta? Tai saiko sä ne puut, mitkä mä tein? Mitkä teit? Hei, täällä on 8. Niin. Siis se ne Coplay. Super. No.
Mistä sait noin? Eiks muista, mä otin ne sieltä Arkusta siellä mainis? En. Joo. Siellä oli kulta aika paljon. Patuttaako? Ei. Joniksi sai kaiken. Patuttaako? Noin. Kansu kestää, että noi tulee vaan... Oh la la la! Mario! Mario is party! Sitten, kato! Tässä on niin monta. Meneekö ne... Ei, yksi jää! Noniin, nyt te pana! Siis, Teus. voit sä painaa sitä? Oh. Oikein se toimii. Se toimii. Niin me se vesi laitetaan. Joo, nyt mä ymmärrän. Juu. Laitetaan toi, mitä me saatais se sillä, ettei noin mene? Me mennään ylhäältä päin. Okei, joo. Missä ne on? Vittu ei hajuakaan. Ne panokko. Helvetti hajuakaan. Ootas. Mä löysin. Kato mun nimeä Moi, super. Oota, mä menen. Mennä. Ootasakka. Nyt ruiskuu, eiku mitä. Vittu. Oota. Noin nytte. Voi helvetti. Mene siihen nytte. Ei kun mä saan sen tuolta pistonien välistä. Mä oon nyt siinä päällä. Oi saakeli. Hyvä Jesus. Noin. Onks siinä? No jokaisessa on nyt tässä. Nyt kun misklikkais vahingossa ja vipuun lähtis kaikki porkkanat ja kaikki mitä meillä on. Mut onneksi niistä tulee se kummiskin. Ei aina. Tulee. Ei mulla tuu koskaan. Siis niinku siidei ei tuu aina siitä viljasta, mutta porkkana tulee aina porkkanasta. Porkkana tuli aina porkkanasta. Näin. You bitch. Mä annoin sen tappaa mut. Se ei kuole. Saatana. Ei, se on jo kuollut. Joo, mun se kiipeä tossa katos. Ai joo, vittu se kuoli. Noin. Tää farmi on nyt valmis. Ja me lopetaan tähän. Jep. Moro. Ehkä lopetetaan kans tää pelisessio. Ehkä. Moro.